Mä en tiedä, oletko te huomannut, mutta tuo ulkona on nykyään ihan sairaan kylmä. Eikö se pitää kiivetä? Onks mä ylhäällä? No melkein. Se pitää kiivetä. Pitäisköhän vaan perua kaikki ulkoilua vaativat aktiviteetit koko loppuvuodelta. Vaikka niinku koko ensi vuodeltakin, koska tuo ulkona on vaan niin kylmää, ettei niinku huvita yhtään tehdä yhtään mitään. No, onneksi mä voin tehdä videoita kotoa. Onneksi. Moikka, mun nimi on Roni Bug. Tässä taas ollaan tän nimettömän sarjan parissa. Mä en oo vielä keksinyt mitään erittäin hauskaa ja hupaisaa sarjan nimeä. Mutta tässä sarjassa käydään läpi tämmösiä viraaleja, hauskoja videoita ja reagoidaan sitten siihen ja jutellaan siitä. Ja tää on tämmönen pieni rentoutumistuokio, että ottakaa nyt nopeasti sieltä semmonen niinku, mä tiedän, lämmin kahvi tai kylmä ES, kumpi nyt on sun juttus, niin ota se käteen ja nauti tästä näin ja pidetään hauskaa yhdessä. Mitä mä oikein selitän? What the f***, dude? Joka tapauksessa ensimmäisenä meillä on tämmönen striimi, joo mä törmäsin silloin kun YouTube oli silleen, että kattokaa striimejä kaikki, kattokaa näitä striimejä, hei tossa olisi sulle striimi. Niin oli tämmönen tyyppi, jonka toki olette varmaan huomannut YouTube-etusivuilla. Se vaan istuu niinku kulmas silleen, jalat ristis silleen tälleen ja hymyilee 4 tuntia putkeen. Joo, mä en sitä tee kyllä. Siinä se istuu 4 tuntia putkeen ja hymyilee kameralle. Ja että kun ärsyttää, kun miten joku voi hymyillä 4 tuntia putkeen? Ei, mä en kestä yhtään siis. Tommoset niinku optimistit pilaa tän maailman. Olkaa kaikki surullisia ja masentuneita niinku minä. Niin, lopettakaa se hymyily saman tien. Se ei oikein kertonut, että ees miksi. Se vaan hymyilee. Sitten siitä kerran tapahtui jotain tosi outoa sen striimin aikanakin, mutta mä käydään tää juttu aika läpi. Eli siis se istuu siinä 4 tuntia putkeen ja hymyilee. No ei se nyt niin paha oo. No, se on tehnyt näitä striimejä 233, eli se on noin 40 päivää, mitä se on käyttänyt aikaa siihen, että se istuu siinä ja hymyilee. Ja 5. jaksossa tätä sarjaa, tätä hymyilyjuttua, niin sen kotiin tuli joku. No, luetaan se tarina suomeksi. Tässä istutaan ja hymyillään jaksossa meillä oli erikoisvieras. Noin 2,5 tunnin kohdalla kuulen jonkun kävelemän asunnossa. Mikä on outoa, koska kämppikseni oli töissä ja me emme odottaneet vieraita. Kuulen tämän henkilön hiljaa hiippailevan talon sisällä. Hän hiippailee portaita ylös yläkertaan kohti huonettani. No. Minun oveni aukeaa ja kuulen tuntemattoman miesäänen sanovan. Hello. Hänen nähdessään minut istuen paikalteen hymyillen kameralle valaistuna loisteputkivalaisimella, hän viipymättä laskeutuu portaita ja poistuu asunnosta. Gotcha, bitch! Prepaid! Siis joku random tyyppi tuli sen himaan, kiipesi portaita ylös, kattoi, että mitä himputtia toi tyyppi tekee. Se vaan niinku istuu ja hymyilee, sanoo hello ja tää tyyppi ei niinku edes värähdä. Se vaan jatkaa sitä hymyilyä. Niinku jos joku tuosta tulee niinku sisään. Nyt. Ja mulla olisi joku meditaatiotuokio kesken, niin kyllä mä varmaan hetkeksi olisin silleen, että anteeksi, tää on mun koti. Mut se oli vaan silleen, että kuule, et sä nää mulla on kiire. Mä voisin tehdä semmosen tunnin striimin, missä mä vaan istun ja hymyilen. Se olisi itseasiassa ihan hauska juttu. Ne, jotka ei ole kattonut tätä videota, niin ne voi olla vähän ihmeissään, mutta ei se haittaa. Ei kiinnosta, sä tiedät siellä. Mutta tää tyyppi jatkaa vaan tuota touhua. Mä en kestä. Se ei kerro, että mikä se syy on siinä. Niin vois nyt kertoa. Ja miksi on pakko striimaa se nettiin? Yritetäänkö tuoda tätä iloisuutta, tätä hymyä muillekin, että kaikki me muut ymmärretään, että ei tässä maailmassa ole niin kova kiire, kun toikin tyyppi pystyy vaan istumaan 4 tuntia putkeen ja hymyillä. Elääkö se loppujen lopuksi siinä hetkessä? Siinä, juuri siinä tässä nyt käynnissä olevassa sekunnissa. Ottaa sitä kaiken irti istumalla ja hymyilemällä, kun kaikki on hyvin. Vai onko se vaan silleen, että on tosi trolli juttu, kun porukka ei tiedä, miksi mä teen tätä ja kaikki on ihan ihmeissä. Ja se saa jonkun verran dislikeja, kun porukka on vaan silleen. Mitä mä just katsoin 4 tuntia? Dislike. Et sä ees tehnyt mitään. Toisena videona meillä on keksijä, joka on keksinyt jotain, joka ei olekaan niin cool juttu. But nobody has given up more than Mark Griffin. I quit my job.
My name is Mark Griffin and I'm the inventor of Bullet Ball and Bullet Ball Extreme. Eli tämä mies on keksinyt pelin nimeltä Bullet Ball, jossa on tämmönen pyöreä pöytä, kaksi aukkoa, sivuissa jotkut ihmekaaret, sit sun pitää niinku käsillä niinku... The object of the game is to get the ball past your opponent. Okay. By utilizing your forearms and or hands. Okay. Okay. Niin kuin lyödä sitä palloa ees taas, tosi hyvä peli siis. Tää tyyppi on siinä ohjelmassa, mikä nyt onkaan Leijonan luola vai mikä se nyt on suomeksi kautta englanniksi. Mark, 26 years is a really long time. Yes it is. Missä tullaan kertomaan omaa keksintöä ja sitten toivotaan, että saadaan rahaa, apua, että se keksintö lähtee leviämään ja niin edespäin, tienaa miljoonia ja lähtee vaan silleen. Tää kaveri oli käyttänyt 26 vuotta elämästään kehittääkseen tän pöydän. Ei siis tän urheilulajipelin. Se vertaisi sitä muun muassa koripalloon. Just like other sports with international appeal, such as basketball, soccer. Tää on niinku koripalloa vastaava laji tulevaisuudessa ja että tää tulee olemaan olympialaji. Se myös sanoi tosi useasti, että tää on tuleva olympialaji. That one day bullet ball will become an Olympic sport. Olympia. Olympialaji. Artikulaatioharjoitus. No, nämä tyypit katsoo tuota keksintöä silleen, are you serious? Personal thing from me to you is you can lose everything, but whatever you do, please don't lose your mind, because you're not going to make it with this. That you know, and they ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because... Ja sit ne päättää vielä pelata sitä peliä ja se jäbä vaan niinku... Se sijoittaja tulee siihen ja yrittää pelaista vastaan. Ja yksi pikku virhe. Jos sä tulet esittelemään sun peliä ja sä oot käyttänyt sen 26 vuotta ja sä oot varmaan pelannut sitä ihan liikaa itse, niin älä ota täysiä. Sä vaan niinku ownaa sitä sijoittajaa ihan satanoa sille. My point, my point, my point. My point. My point. My point. Joo, siis tosi hauska peli, jos mä olisin kerran edes osunut palloa, kun sä vaan pommitat mua, herra jästäs, kun joku toisen maailmansodan pommikone, herran jumala. Sillä sijoittajalla on niinku valmiiksi paha mieli, kun se näkee, että kuinka huono keksintö se on. Mut sit sille tulee vielä, niinku vielä huonompi fiilis, kun se hävii sille ihan 100-0, kun se toinen vaan pommittaa niitä palloja sieltä sille. No täältä tyypiltä sit kysyttiin, että minkä takia sä oot käyttänyt noin paljon elämästäs tohon noin, että eks missään välissä niiden 26 vuoden aikana, kun sä oot eronnut sun vaimosta, kun sä oot myynyt sun vaimon sormuksen, kun sä oot myynyt sun talon, kaiken mitä sulla on, niin eks tullut koskaan semmonen fiilis, että ehkä tää on niinku huono idea. Ja sitten tää mies alkoi selittämään sitä perusskeidaa, mitä monet ihmiset sanoo, mihin monet ihmiset jää jumiin. Tässä on sinänsä kanssa tämmönen elämän opetus teille katsojille ja minulle kanssa. You know, 80% of inventors take their invention to the grave with them. And I decided that was not going to happen to me. 80% ihmisistä vievät hautaan heidän loistavan ideansa, kuinka muuttaa maailmaa ja kuinka saavuttaa rikkauksia ja niin edespäin. Kaikilla meillä on aina jotain hienoja ideoita, että nyt mä kehitän jonkun tosi siistin jutun tai hei, nyt mä keksin, miten musta tulee miljonääri tai lukenut netistä jonkun ohjeen, että näin sinusta tulee miljonääri. Myy sukkia. No se ehkä voisi toimiakin. Mutta ongelmana on se, mikä on myös lapsissa, että sun oma lapsi, oma keksintö on aina se kaikista paras. Että ylitse muiden, se sun oma keksintö, se sun, onko se sitten peli, keksintö, kouluprojekti, niin se on aina se kaikista paras, koska sä oot itse tehnyt sen, sä oot luonut sen. Mutta voi käydä niin, että kukaan muu ei tykkää siitä. Ja vaikka joku tykkäisi, niin tykkää vaan silleen, näin vähän. I think it's a dream and I hope it comes reality, but I don't think it will. I'm gonna say no. Kun sä taas tykkäät silleen näin paljon ja sit sä oot silleen, no kun se on niin hyvä, että ei se tarvii mitään, että se on vaan niin hyvä. No from all four? This is... You don't understand. Miksi joku ei tykkäisi sitä? Miksi joku tykkäisi siitä tai jotain? No kun ne ei oo keksinyt sitä. Että valitettavasti bullet ball ei varmaan tuu koskaan olemaan olympialaji. Mut voi olla, että tämä tyyppi on pärjännyt ihan hyvin, koska sillä on oikeasti varmaan huonoin keksintö, mikä on koskaan ollut netissä. Ja sen takia sitten on tullut niin viraali juttu, koska se on vaan niin huono. Jos se on onnistunut sen muuttamaan rahaksi, että se on keksinyt jotain niin huonoa, niin se voi olla ihan hyvässä tilanteessa tällä hetkellä. Mutta epäilen. Mutta tässä oli tämän päivän videot. Jos haluatte lisää
hauskojen virallien videoiden analyysiä, niin painakaa sitä tykkäysnäppäintä sieltä alhaalta. Ei ole mikään hirveä duuni. Korottaa sitä teidän vasenta tassua ja klikkaa sitä näppäintä silleen. Ja noin, sieltä lähti tykkäys netin kautta suoraan Ronin lompakkoon. Joo, mun lompakko on täynnä tykkäyksiä. Ettekö sitä pelannut Tube Simulatoria? Sen pitäisi olla tavaraa halvoille ihmisille itse asiassa, mutta halpatavarat kuulostavat paremmalta. Oh my fucking god. Ja siinä ei ole tykkäyksiä. Lul. Mutta mun nimi on Ronny Back. Se on moro.